No niin, kello alkaa lähentele yhtä, niin aloitellaan. Eli hei vaan, mä oon tosiaan Mikko Kaskenpää täältä DigiRoad Operaattoritiimistä ja tervetuloa koko DigiRoad Operaattoritiimin puolesta seuraamaan tätä DigiRoadin tieliikennelain tietoiskua. Ja näitähän on tässä jo huhtikuun ajan pidetty joka torstai tosiaan, ja tarkoituksena meidän on ollut esitellä näitä tieliikennelain tuomia muutoksia tähän DigiRoadin aineistoon ja sen ylläpitoon. Ja nämä aiemmat tietoiskut on tosiaan nähtävillä jo meidän tuolla YouTube-kanavalla, ja tämäkin tallennus lisätään sinne sitten myöhemmin. Kysymyksiä voi esittää joko tuon chattiboxin kautta tai sitten ihan huutelemalla mikin kautta, ihan miten parhaaksi näkee. Tuolla aiemmilla viikolla me ollaan käyty läpi noita liiketoimihauslaitteita ja miten niiden toimittaminen ja ylläpito DigiRoadissa muuttuu. Siellä tietoiskussa on esiintynyt tämmöinen termi kuin kaistakohtaisuus näillä liikennöintihauslaitteilla, ja tänään meillä olisi sitten aiheena nuo kaistat. Ja tarkoitus olisi käydä vähän tarkemmin läpi, että mitä tuo kaistakohtaisuus tarkoittaa ja miten näitä kaistoja olisi sitten DigiRoadissa tarkoitus ylläpitää. Vähän vielä tästä aikataulusta, eli ohjeistus meillä on edelleen tuossa viimeistelyjä ja hyväksymisiä valmis, tai se seuraava luonnos siitä. Mutta tiedotetaan tosiaan heti, kun saadaan julkaistua, ja sen seuraava osoitehan on tuo lausuntopalvelu, mihin se julkaistaan. Niin käykää lukemassa ja kommentoimassa sitä ohjeistusta, että vielä kerkiä vaikuttaa näihin tietolajeihin ja miten niitä jatkossa ylläpidetään DigiRoadissa. Mutta sitten itse asiaan, eli kaistoihin. Ja kaistathan on täysin uusi tietolaji, ja me puhutaan myös tämmöistä työkalusta DigiRoadissa. Siitä tulee viimavainen tietolaji, ja tämän myötä ylläpito on hyvin pitkälti samankaltaista kuin muillakin viimamaisilla tietolajeilla. Tarkoitus ei ole, että luotaisiin omaa geometriaa kaistoille, vaan me lähdettiin tekemään se niin, että luodaan kopio tästä meidän keskilinjageometriasta, johon se kaistatieto sijoitetaan. Ja geometria meillä DigiRoadiin tulee tosiaan tuolta maanmittauslaitokselta. DigiRoadista ollaan tekemässä, tai tulee olemaan tämmöinen valtakunnallinen masteritieto koko Suomen kaistatiedolle. Ja tämän yhteydessä niin tehdään hyvinkin läheistä yhteistyötä näiden väylän muiden järjestelmien, eli viitteen ja tierekisterin kanssa esimerkiksi. Ja DigiRoadista tullaan sitten välittämään kaistatietoa näihin kahteen järjestelmään ainakin. Mutta ylläpito tulee tosiaan tapahtumaan sitten DigiRoadin ylläpitosovelluksen kautta. Ja tämä oikealla oleva esimerkkikuva niin on meidän ensimmäisen vaiheen suunnitelmista, eli miltä tuo kaistatyökalu tai tietolaji tulee ylläpitosovelluksessa näyttämään. Eli se tuon oikean puolen formin kautta sitten pystyy tätä kaistatietoa hallitsemaan, kun on sieltä jokin linkki valittuna. Aiemmissa tietoiskuissa on jo puhuttu tämmöistä pääkaista-aineistosta, eli siinä ideana on, että me luodaan tämmöinen pääkaista-aineisto valtion omistamille maanteille ja sitten myös kuntien katuverkolle. Ja valtion teille pääosa tästä aineistosta tuodaan tuolta tierekisterin kaistataulusta, josta sitten kun tuotantoon siirrytään, niin ylläpito siirtyy DigiRoadin puolelle ja siellä sitten aletaan välittämään tätä kaistatietoa sitten tierekisteriin ja viitteeseen. Katuverkolle ollaan luomassa pääkaistoja niin meidän operaattoritiimin voimin, ja se tullaan lataamaan tämmöinen pääkaistojen alkulataus DigiRoadiin ennen kuin tuo ylläpito siirtyy tuotantoon. Siinä tai pääkaista-aineiston luomisessa tullaan käyttämään hyödyksi niin osoitetietoja pääkaistojen suuntien määrittelyssä ja sitten myös tätä DigiRoadin linkkien digitointisuuntaan. Me saadaan luotua kaduille yhtenäinen tämmöinen pääkaista-aineisto. Ylläpitäjille sitten oikeastaan tehtäväksi jää tämä lisäkaistojen ylläpito, esimerkiksi vaikka risteysalueet ja niiden kaistojärjestelyt ja sitten vaikka ohituskaistoja tuolla maanteillä.
Kaistojen muodostamisessa, että miten se aineisto muodostetaan tuolla Digiroadin ylläpitosovelluksessa ja numeroidaan, niin käytetään tämä väylän määrittelytyössä laadittuja sääntöjä, miten kaistanumerot muodostuu ja mitkä niiden kaistojen tyypit on. Vähän, että miksi tätä kaistatietoa sitten haluttaisiin ylläpidettäväksi. Eli kaistatietoa tai kaistoja ei mainita tässä uudessa tieliikennelaissa, tai että kaistatietoa pitäisi tieliikennelain mukaan alkaa ylläpitämään. Mutta tämän tieliikennelain mukana niin liikenteenohjauslaitteiden luonne ja tarkkuus muuttuu Digiroadissa niin paljon, että niiden tehokas hallinnointi ja hyödyntäminen vaatii tämmöistä kaistakohtaista sijaintitietoa. Jos mietitään vaikka isoa risteysaluetta ja sen näitä liikenteenohjauslaitteita, niin se muuttuu helposti semmoisen sekavaksi isoksi kasaksi aineistoa ilman, että tiedetään, että millä kaistalla mikäkin laite oikeasti vaikuttaa. Kaistatiedon avulla pyritään myös siihen, että pystyttäisiin navigointitarkoituksia tehokkaammin hyödyntämään jatkossa. Ja vielä pidemmälle päälle niin vähän tavoitteena, että näiden ajoneuvojen ajoavusten järjestelmät oppisi paremmin hyödyntämään myös tätä liikenteenohjauslaitteiden kaistatietoa sitten näissä järjestelmissään. Ylläpito tosiaan tapahtuu Digiroadin ylläpitosovelluksen eli tuon OTH kautta. Kuten sanottu, niin perusperiaate tulee olemaan sama kuin viimamaisessa tietolaissa, eli valitaan linkki ja lisätään kaista sitten sen käyttöliittymän avulla. Siellä pystyy katkomaan linkkejä, esimerkiksi vaikka nuo kääntymiskaistat varsinkin, ne voi olla lyhyempi kuin se itse valittu linkki siinä, niin siellä pystyy sitten lyhentämään ja pidentämään mahdollisuuksien mukaan noita kaistatietoja. Ja kaistanumerot tosiaan lisätään automaattisesti, eli näiden sääntöjen ja pääkaistan numeron mukaan. Eli oikeastaan käyttäjälle jää tehtäväksi sitten vaan määrittää se oikea kaistan pituus ja lisätä tälle sitten tämä kaistatyyppi. Ja ne kaistatyypitkin on annettu siellä valmiiksi tuollaisesta drop-down-valikosta, että sieltä vaan valitaan sitten se oikea haluttu tyyppi. Ja geometria näille kaistoille tulee sitten keskilinjageometriasta kopioituna. Ja poisto ja päättäminen tapahtuu myös sitten tuon sovelluksen kautta. Kun esimerkiksi risteyksen kaistajärjestelyt on sitten kunnossa, niin kaistatietoa voi käydä lisäämässä sitten näille liikenteenohjauslaitteille myös tämän sovelluksen avulla. Eli tämä kaistajärjestelyt tulee näkymään siellä liikenteenohjauslaitteiden tietolajeilla myöskin kohdetta lisätessä tai muokatessa. Eli jos menee vaikka liikennemerkkiä lisäämään, niin siellä näkyy sitten sen kohteen tai linkin, mihin se liikennemerkki lisätään, niin se kaistajärjestelyt. Sitten myös jatkokehityksenä niin pyritään siihen, että saataisiin vähän automatisoitua tätä kaistojen lisäämistä, eli että saataisiin tuo sovellus opetettua niin, että esimerkiksi tiemerkintöjen massatoimituksen yhteydessä niin tämä meidän sovellus osaisi sitten automaattisesti lisätä vaikka tuon risteysalueen kaistatiedot. Valitettavasti niin ei saatu vielä tuota työkalua meidän sovelluksessa niin testivaiheeseen, että olisi voinut ihan oikeasti demota tätä kaistatyökalua, niin joudutaan tyytymään tämmöiseen yksinkertaiseen esimerkkikuvaan, jonka tuossa piirtelin. Eli tässä on kuvattu tämmöinen risteys ja siihen on nyt lisätty sitten vähän tätä kaistatietoa. Eli kuvassa menee pääkaistat poikittain ja pitkittäin menevien ajoratojen molempiin suuntiin, eli nuo kaistat 1.1 ja 2.1. Sitten tähän pitkittäin menevälle ajoradalle on lisätty lisäkaistat molempiin suuntiin kääntyville, eli tämmöiset apukaistat 1.2 vasemmalle kääntyville ja 1.3 oikealle kääntyville. Tämän jälkeen voi sitten tosiaan sovelluksessa ottaa esimerkiksi liikennemerkkitietolein ja lisätä tälle kohteelle tarvittavat opasmerkit ja merkata niille sen oikean kaista, jolle merkki vaikuttaa. Eli esimerkiksi vaikka tälle 1.2 kaistalle voisi laittaa sen vasemmalle kääntyvien nuoliopasteen tai tiemerkinnöissä sen vasemmalle kääntyvien
maalatun nuolen. Tarkempi ohjeistus näistä kaistanumeroista ja ylipäätään kaistojen ylläpidosta löytyy tosiaan sitten siitä ohjeistuksesta, joka julkaistaan. Ja tullaan varmasti pitämään vielä erikseen ihan oma webinaari tässä kevään aikana, että missä päästään demoamaan ja näyttämään, miten tämä kaistatyökalu siellä sovelluksessa oikeasti toimii. Ja siihen ollaan nyt jo tekemässä ensimmäistä korjaussarjaa, eli ollaan jo huomattu sieltä joitain käyttöliittymäparannuksia, joita tullaan sitten tässä vielä ennen kesää parantelemaan ja tieliikennelain astuessa voimaan, niin myös senkin jälkeen sitten parantelemaan. Mutta ohjeistus on tosiaan tulossa piakkoin lausuntopalveluun. Käykää lukemassa ja kommentoimassa. Ja vaikka kehitystyöt on jo aloitettu meidän sovelluksen puolella, niin vielä kerkee hyvin vaikuttamaan siihen, että miten näitä tietoja ylläpidetään jatkossa Digiroadissa. Kiitoksia minun puolesta tässä vaiheessa. Sitten on aikaa hyvin vielä kysymyksille, jos heräsi kysymyksiä kaistoista. Ja tosiaan voi siellä chattiboxissa tai ihan sitten huudella mikin kautta, jos herää jotain. Matti Pesuväylävirasto, hyvää päivää. Ajattelin semmoista kysyä, että miten toi OTH-sovelluksen eli ominaisuustietojen hallintaan tuleva kaistatyökalu, niin milloin se, varmaan mainitsitkin tämän, mutta milloin se on testattavissa suurelle yleisölle? Suurelle yleisölle se pyritään siihen, että se on tosiaan siinä 1.6. jo tuotannossa, niin silloin se on sitten isolle yleisölle jo ylläpidettävissä tuo kaistatieto. Joo. Hyvä. Sitten jatkokysymys ehkä kaikille nyt kuulolla olijoille. Kommentoikaa vaikka tuohon viestikenttään tai sitten ääntä käyttäen, että lähinnä kuntien työntekijät. Onko teidän kunnassanne katuverkolle olemassa tällaisia kaista-aineistoja? Eli Digiroadihan tietysti toivoo sitä kaistatiedonhallintaa joka tapauksessa. Tietoahan siitä on paikallisilla ja katuverkon omistajilla, että minkä verran kaistoja missäkin on, mutta onko teillä semmoisia omia erillisiä tietoaineistoja tästä olemassa hallussanne? Koska jos me löydetään tällaisia aineistoja, ainakin käsittääkseni Vantaan kaupungin kanssa tehty yhteistyö on paljastanut, että siellähän on aika tarkkaa niin kuin viivageometriaa olemassa heidän katuverkostansa. Ja sehän on sitten mielenkiintoinen juttu meille, että jos me saataisiin haltuun koko kaupungin katuverkon kaista tarkkuudella olevaa tietoa, niin miten se hallittaisiin. Se ei sitten ehkä ole kenellekään tarkoituksenmukaista, että sitä laitetaan niin kuin OTH:ssa manuaalityönä klikkaillen Digiroadiin. Niin sitten me olemme sen haasteen edessä, että miten isoja tietomääriä hallitaan. Vai mitä, Mikko? Voinkohan minä aina tuolta äänet hävisi kuulumasta, jos joku puhui jotain, niin en kuulu. Oho, mä täällä taas yksinään höpöttelen. Niin, eli tosiaan jos löytyy omista järjestelmistä kaistatietoa, niin ollaan erittäin innoissamme ja ottamassa sitä vastaan ja tutkimassa, että miten sitä saadaan tosiaan vietyä meidän järjestelmiin. Eli ei ole semmoinen tupla ylläpidon, niin se ei ole todellakaan se tarkoitus tässä. Eli ehkä edellisessä webinaarissa taisi olla joku samanlainen toimintapyyntö, eli jos teillä on tietoa siellä nyt kuulolla olevissa kunnissa ja haluatte pilottityyppiseen toimintaan mukaan ja haluatte olla vaikuttamassa siihen, että miten tiedot teidän kannalta mahdollisimman helposti Digiroadiin saataisiin tulemaan, niin otamme mielellään niin kuin ilmoittautumisia vastaan semmoiseen toimintaan. Päästään sitten yhdessä suunnittelemaan kehittyneempiä menetelmiä.
Kyllä. Minulla ei muuta. Jep, sitten täällä on chattiboxiin tullut kysymys, eli onko digiroad-suunta sama kuin ajosuunta vai määritelläänkö tämä omassa erillisessä koodassaan? Eli varmaan tarkoitetaan siis miten se katuverkon pääkaista-aineisto luodaan. Eli me ollaan tekemässä sitä niin, että no ensinnäkin käytetään niin kuin vaihtoehtona sitä osoitetietoa. Ja jos meillä ei ole osoitetietoa tiedossa, niin sitten me linkitetään tämmöisiä kadun pätkiä, eli me tiedetään vaikka kadun nimi, jolla me sitten otetaan sieltä jommasta kummasta päästä ensimmäinen linkki ja katsotaan tämä meidän digitointisuunta, eli mihin suuntaan se linkki on piirretty. Meillä on siellä tietyt säännöt, että miten ne linkit on piirretty ja sitten tämän perusteella luodaan se niin kuin ensimmäinen pääkaista linkki ja sitten vaan ketjutetaan se tälle lopulle kadun pätkälle, että saadaan se menemään samaan suuntaan sitten koko katu. Joo, siellä taitaa tulla jatkokysymyksiä vielä. Jep, eli tallennetaanko DigiRoad-kaistoihin niitä koskevat rajoitukset, esim. Nopeusrajoitus? Tällä hetkellä ei olla vielä laajentamassa sitä niin kuin muille viivamaisille tietolajeille, eli se nyt aluksi tulee näille pistemäisille liiketalouslaitteille, pois lukien sitten myös nämä viivamaiset liiketalouslaitteet, eli tiemerkinnät, jolle se tulee kanssa aluksi. Varmasti jatkossa tullaan kyllä laajentamaan sitä ihan laajemmallekin DigiRoadin tietolajien käyttöön, mutta että ensimmäinen vaihe on tosiaan se, että pystyisi merkitsemään tämän nopeusrajoitusliikennemerkin ja sille tämän kaistatiedon, mutta se on sitten kanssa yksi jatkokehityskoode, että se laajennetaan näihin kaikkiin tietolajeihin tarvittaessa. Mutta joo, jos ei muita kysymyksiä tässä vaiheessa, niin kiitoksia koko DigiRoad-tiimin puolesta. Ja kysymyksiä voi tosiaan lähettää meille vielä jatkossakin ihan sähköpostilla tai Slack-kanavalla tai soitella tuon meidän tukipuhelimeen. Ja ensi viikolla meillä on vielä yksi tietoisku, jonka aiheena, jolle nyt ihan väärin muista, niin taisi olla nuo toimitustavat ja ylläpito tuolla DigiRoadissa. Niin kiitoksia kaikille ja hyvät päivänjatkot ja ensi viikkoon. Kiitos.